Aleksi Nurminen. Mä voin kertoa ihan alusta koko ajan. Tätä multa on kysynyt, mikä se juttu on ja miten sä oot tässä, etteikö ollut kavereita sitä ja tätä. Ehkä viikko 2 ekan Ice Skatesin jälkeen niin järjestettiin niin Ice Skates 2 pressi, ensimmäinen pressi. Sitten siellä mä näin ekan kerran Aleksi, morotettiin vaan. Jo silloin Aleksi heitti jotain, kun Makan kanssa kiistelin, niin Aleksi heitti jotain, että 6 teoa vastaan minä, niin mä voitan. Tai jotain tämmöistä se heitti siinä ja luonnollisesti heti heitin jotain takaisin. Ja kysyin, että missä lajissa tai jotain tämmöistä. Mitä Aleksi sanoi, että ihan missä vaan lajissa. Sitten me käytiin kerran Hyvinkäällä treenaa. Tästä niinku ehkä alkoi tää niinku koko tarina. Menin silloin Riihimäelle treenaa. Ihan hyvässä hengessä mentiin. Aleksi vaan kysyi, että haluatko treenaa. No mä tulen. Otettiin silloin ihan perusvaparitreenit. Siinä oli jotain tekniikkaa. Ja sitten oli loppuun vähän sparria. Joo. Vaparisparria, pikkuhanskoilla. Ja sitten otettiin Aleksin kanssa pari erää ja todella kevyesti. Mä nyt yleensä vieraalaissalille mene silleen myllyttää. Niin koko erän lopussa niin Aleksi sai mulle kerran RNC-kuristuksen. Ei mitään. Mun treeneissä käy joka päivä joku kuristakaan. Ei siinä niinku mitään. Otettiin tosi kevyesti. En mä sitä pitänyt